Hei ja tervetuloa seuraamaan Annelankosken seurakunnan kirkkomuskareita. Tässä videolla näet pieniä pätkiä niistä muskareista, mitä me ollaan elo- ja syyskuun aikana pidetty Inkeroisten ja Annelan seurakuntatalolla. Yleensä me aloitetaan muskari sillä, että me sytytetään kynttilä, sitten me luetaan kerhorukous ja sitten me lauletaan yhdessä Jumalan kämmenellä. Tämä video on tekstitetty, joten jos YouTube-työkalusta laitat tekstitykset päälle, niin pystyt hyvin seuraamaan sitten mukana. Päästään varsinaisiin muskarilauluihin. Seuraavassa laulussa me käytetään soittimia, mitä sulta ei ehkä kotoa löydä, mutta voit hakea vaikka pari keittokauhaa ja kattilan, mitä voisit rummutella, tai sitten voit taputtaa käsiä yhteen tai napsutella, jos osaat. Niin laula meidän kanssa Pikkusiilistä. Onko kaikilla?
Ja tässä taas nyt voitte katsoa lasten ohjaajia, että minkälaisia liikkeitä teillä ne siilit ja pikku kastemadot tekee. Kun siili ei tykkää yhtään sateesta ja kastemato tykkää hirveästi sateesta, niin katsotaan miten ne menee. Päästy soittamaan ja laulamaan, niin seuraavaksi vähän lorutellaan ja voit katsoa, mitä ne lastenohjaajat siellä hassuttelee ja leikkii. Se on semmoinen saku-saku-sammakko-loru. Ja sä voit vaikka katsoa sen saman pätkän monta kertaa, jos tuntuu, että et oikein päässyt mukaan, niin katoppa, miltä se näyttää. Saku-saku-sammakko. Suolta loikki hyppeli, tuli vastaan lammikko, suurempi kuin männikkö. Pikku loikka, iso loikka, märkä oli koko roikka. Kokeillaan uudestaan, ollaan uudestaan sammakoita. Voi laittaa vaikka kapulat pois kädestä, niin on parempi leikkiä. Kokeillaan suppia. Saku, saku, sammakko, suolla loikki hyppeli, tuli vastaan lammikko, suurempi kuin männikkö. Pikkuloikka, iso loikka, märkä oli koko roikka. Hyvä. Sitten me päästäänkin leikkimään ja laulamaan varmaan sulle tosi tuttu laulu, nimittäin Hämä, hämä, häkki. Laulut ja leikit mukana viime kuukausien muskareista. Ja nyt meidän on aika laulaa muskarin loppulaulu, nimittäin soittorasia. No niin, laitetaanpa se soittorasia. Thank you.
lauluja tällä kertaa. Meillä tulee aina 3 livemuskaria Anjalassa ja Inkeroisissa seurakuntataloilla ja sitten aina se 4. muskari on tämmöinen somemuskarikooste. Mutta toivottavasti tuut ihan sinne livemuskareihinkin. Moikka!